En sano hyvästi, vaan sanon hei. Ei tässä vielä sovi hyvästellä. On molemmilla vielä vähän aikaa. Ei tuhlattavaksi, mutta aika kuitenkin. Joku ne hetket edestämme vei, niiden perään silti itketä ei. Paljon saatiin, paljon pantiin menemään. Jäi ystävyys ja siksi kaikkein tärkein. Sä olit vieressä, kun jaksanut en nousta. Sä olit siinä, kun kysyin ystävää. Ei kukaan toinen siitä halunnut kuulla. Monet matkojensa suru säikäyttää. Tanssisalimme on nyt tyhjentymässä. Ja ulakoille linnut tekee pesiään. Kaikki ympärillä, niin kuin mekin tässä, hiljaa kaipaa entisiä kesiään. Nyt pyydän, pysy siinä vielä hetki, kun maailma askeleitaan hidastaa. Me toisiamme tarvitaan ei enää siellä, minne kerran tuuli taluttaa. En sano hyvästi.